Vittu, mitä hissin nappula. Tuonne Pertti pampa. Siihen voi potkia. Jos se hissi tulee tänä päivänä. Ei mitään. Katsotaan, jos tuotakin jäät. Niin vähän tätä akkuakin. Tervetuloa. Joo, kaikkea sitä tulee eksittyä. Tullin rampille menee sieltä ja tuolla pääsee Stockmannille ja täytyy tulla tänne skootterilla ajelee. Tää on joku puoli kilometriä pitkä koko homma. Katsoin vaan tässä yhtä hissiä ja perkele mihinkään se hissikin menee. Katoin vaan, että ei hissiä näy enää, sinne johonkin maan alla se meni perkele ja katoin, että mikä helvetti juttu tää oikein on ja on toi itse asiassa toi skootteri tässä lähellä, mutta mä en tiedä pistä tänne edes tullaan. Mä viittis hissiä ajaa skootteria ja tulla sitä kautta, tai Stockmannin kautta ajaa hyllyjen välistä vähän seikkailee. Mistähän täällä se oli sovinkin oli, mistä mä tulin? Onks se toi? Pääsis siis oikealle kadulle. Täällähän helvetin eksyy. Ei jumalauta, ei se kyllä tääkään ollu vielä. Täällä ja auton allakin vielä. Ei jumalauta. Oliko se tämä? Ei. Ei ollut tämäkään ovi. Oho, ja joo. Mun täytyy mennä tuonne sitten toisesta tuolta, mistä menee auto tulos. Ei täällä nyt löydy sitä oikeeta oveen sääkäri. Ei jumalauta. Joo, siisti näköinen tämmönen. Käy Kaljalakossa vielä jossakin vielä. Vittu, täällä on kyllä on semmonen paikka, että onko se toi ovi? Ei. Ei vittu tää. Mä jäin nyt tänne sit, ei se oo toikan ovi tossa. Ei, aksukin loppuu ennemmin. Joo. Tullin pääty. Ja tässä on joku toinen kerran, se ei jaksa lähteä kävelemään kyllä. Ulos eksitti. Siellä tulee joku auto. Joo, sieltäkin tulee, kato. Joo. Pääseekö se tulee sitä ollenkaan? Pääsi se tulee. Täällä on ovi. Ovi vapauteen. Kyllä. Tänne. On vähän pääkin kuin kipeäksi, mutta tuo kävelee. Täälläkin on mitään komeat seinät kyllä. Ei! No kun rupesi tuo huutaa, niin tulisi kiire pois kyllä. Joo. Vittu, mikä hissin nappula. Tuonne Pertti pampa. Siihen voi potkia. Jos se hissi tulee tänä päivänä. Ei mitään. Katsotaan, jos tuotakin jäät. Niin vähän tätä akkuakin. Tervetuloa. Elikkä. Se on tämän Hämeenkadun alapuolella menevä parkkihalli ja menee tonne asemalle asti tonne noin. Ja tuolla toi Stockmanni, toi ruskeet, missä on toi jästä niinku tuossa ylhäällä. Sinnekin menee, vittu kuluu pahaa. Joo. Ja tonne päin menee kans saman verran. On aika massiivinen.